huono tulos, mutta se, että miten me saadaan liikkeelle ne, se semmoinen oikein perus suomalainen. Mikä se perus suomalainen? No se on semmoinen kova työmies. Aika moni perusperussuomalainen taisi olla juhlimassa lätkämestaruutta ja niitä löytyy joka puolueesta. Sitten musta tuntuu, että demaritkin on jo perussuomalaisia, jos se on kova työmies. No, että se, niin. Demareissa on muuten paljon semmoisia perussuomalaisia aatteisia, mutta ne vielä äänesti sinua, mutta seuraavissa vaaleissa he äänestää varmaan minua. Tarkoittaako sitä